Noin. Täällä sitä tästä taas tehdään videoita pitkästä aikaa. Oho. Että tuli juuri kaverin luonto tosta. Tuolla hän asui. Näin. Nyt olen itse menossa kotia päin. Täältä Rakunan kautta. No niin. Että on hienouksia kyllä, vaikka itse sanonkin, että näin. En tiedä näkyykö minun, ihan sama. Tää on tämmönen näkymä. Tuolla on taloja. Tuolla on Lappeenrannan kirkon torni, tapuli, kapuli, topuli. Ihan sama. Olkoon mikä tahtoja. Lumi. Sitten tämmönen hieno 75 saipa kassi, missä on yksi pehmohlelu. Tuolla on tommosia merkkejä tai vaakunoita itse asiassa ja näin. Ja eikä tämä Rakuna olekin nätti paikka. On tämä ainakin minusta nätti paikka. Jos ottaa huomioon. No, täällähän kulkee autoja. Niin kuin näkyy. Mut emme nyt autojen takia tänne. Väinö Valveen katu on tossa. Jaha. Tuostakin pääsis kyllä. Pääsisi kyllä, mutta tuolta pääsis kyllä kotiin. Aika, onko se rekka-auto vaatus? No niinpä tietenkin. Mie katsot, se ei ole joku muu. Rekkakuskirakku. Se hakkee noita roskia päästä. Tästä kotiin, juu. Mennään kotiin.
Mitäs ne touhuu paatus? En tiedä. Mennäänkö ottaa asiasta selvää? Jaha. En tiedä, jotakinhan ne touhuu paatus. Jaha. Onko tuossa järkeä muuten männä? Ei oo. Ei oo järkeä männä. Männää sitten täältä. Tossa on minun entinen kämppä. Tuolla. Tuolta tulin, niin tuolla on minun entinen kämppä tossa. Näin. Minun kämppä. Ihania kissimissejä on piirretty tuohon. Ja tuolla asuu yksi entinen kaveri tuolla, tai siis... Ajaha, rekka-auto. Se auto. Että näin. On silläkin Tapanin päivänä. Ai niin. Ai niin, jo hyvää. Hyvää Tapanin päivää kaikille. Kyllä. Hyvää Tapanin päivää. Kyllä, kyllä, kyllä. Luntaa tulvilla. Misää? Ei liina kommikaan. Nyt enää kusti jää. Kusti kusti on. Aivan maailman. Me käymme riemuiten. Kulkuset. Riemun jälkeelle, talven valkohiutalle, ja kilvalle jäille. Rekeen, nouden matkamaan, lumialla jalasta, se lauraa lauluaan. On ryynin alla lämmin, kun persistä kaivetaan. Ja valkoinen on pylly. Kulkuset, kulkuset, riemu hyökkäilee, talven valkohiutalle ja kilvalle ja ja valkoinen on maa. Kulkuset, kulkuset, riemunke,
Niin, mut mitkä kulkuset? Kuljettajaa. Niin. Ryynin alla lämmin, kun lunta tuisku. Liinakko mekin. Tää ja valkoinen mammaa. Kulkuset, kulkuset. Riemu nelkäneen. Tän valkohiutale ja kilvalle. On Juokset sen juoksen. Rytkät hylkkään.
Tutut! Minä olen nähnyt tänään yhden pinkin ja kaksi valkoista saipa-autoa. En tiedä kyllä kukaan niitä ajo, kun oli siinä vain yksi, kaksi, niin en nähnyt. En tiedä, oliko se sama henkilö vai eri henkilö. Että näin. Pippeli. Hiutaleet putoaa maahan hiljalleen. Ja tuollahan minun koti on. Mm.